Moi. Hei hei. Mitäs me tänään tehdään? Tänään pelataan peliä taas pitkästä aikaa. Oh. Eli pelin nimi on Dippipeli ja Wow. siinä siis meillä on tässä erilaisia päätuotteita. Meillä on täällä punasipulia, porkkanaa, kurkkua, banaania, natsoja, verikreippiä ja päärynää. Oh my god. Sosseina on teksaspeteä, valkosipulimajoneesia, 2 tabaskoa, sinaappia ja ketsuppia. Joo. Wow. Ja Pädi kertoo meille, että millä yhdistelmällä maistellaan. No niin. Kurkkua ja ketsuppia. No, ehkä ketsuppi olisi sopinut just johonkin kasvikseen parhaiten. Katsotaan. Ketsupihan nyt toimii just kaiken kanssa. Että. Bon appetit. Ei ollenkaan huono. Mm. Sitten seuraava. Sitten seuraava. Verikreippiä ja sinappia. Ja sinappina taas on tätä pöltsamaan kangesinappia, mikä nyt on melkoisen tujua. Ruikul, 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 kangesinep. Atletlik ruikul kangesinep. Se on värske. No niin. Maistetaan. Ei maistu oikein muu kuin sinappi. No, mä maistan kaikki erikseen. Ja seuraava. Kurkkua ja skorpionikastiketta. Nyt polttelee jo valmiiksi. No niin. Ui. Itse on sen verran nössö, että laitan vaan 4 tippaa. Noniin. Oi. Tää Skorpion kastike niin on kyllä ihan mukavan tulista. Päin. Punasipuli, valkosipuli majoneesilla. Mhm. Äkkiä. No, vaikka tääkään nyt ei kovin paljon auta tää sipuli tuohon poltteeseen. Tulee heti mieleen vähän joku kebappiannos, kun siinä on aina sekä punasipuli että valkosipuli majoneesi. Mm.
Banaania ja Texas veteä. Vielä entisetkin poltteet on suussa. Ei se auta. Tulisas onhan ihan best. Niin tätä kastiketta ei olla vissiin ennen maistettukaan. Ei ainakaan banaanin kanssa. Ilmi näyttää semmoiselta, että ei ollut ihan suosikkiyhdistelmä. No mä en tiedä, oliko se toi kastike itse vai mitä. Eikö se ole aika perus hot sauce? Oli toi vähän outoa kyllä. Okei, no siirrytään eteenpäin. Sipsiä ja... Ei No nyt saadaan vähän toisenlainen näkökulma, että oliko se nyt. Mm. Aika basic. No, mä en maista hot saucea nyt taas yhtään. Ei maistun kyllä. Oli niin vahva toi natson maku. Ja peli jatkuu. Sipsiä ja kitsupsia. Ei siinä auta. Mm. No tämähän voi olla kans ihan ok, kun tämähän on nyt vähän kuin jotain salasassa dippaista. Mm. No comments. Mm. Verikreippiä ja Ja valkosipulidippiä. tää voi olla aika erikoinen. Mm. Häntä kohti. Ei oo pahempi kyllä. Mm. Mm-hmm. Porkkana ja teksaspete. No, No, me... Ei. täältä tuli nyt tylytuomio, että porkkana ja teksaspete ei sopinut yhteen. Päärynää ja Oh. skorpiooni.
Tai jos multa olisi kysyttänyt, niin Texas piti olisi voinut poistaa. Tai se siitä tykkää. Mä olisin kyllä voinut tämän Skorpionin kastikkeen jättää pois. Skorpionipäärynä. Ei hyvä. Päärynää ja sinappia. Nyt tulee hyvä. Ai mun suu palaa. Välipala. Ja toi ei varmaan auta kyllä yhtään asiaa. Ei. Me pistetään 2 kerran, niin se on yllärisiä. Oho. Wow. Oh. Kun tuntuu nenässä toi. Ei ole vielä kertaakaan tullut valkosipulitapaskoa. Valkosipulitapasku banskut. Isä tuli sulta. Onks täällä enää mitään? Meillä alkaa olla tyhjä pullo, mutta katsotaan, jos saatais sieltä vielä. Oho, tuleehan sieltä. Ota toi, missä on enemmän soossi, niin en pysty enää. Hyi. Joo, sit meillä on enää pari sipsiä jäljellä, niin otetaan tossa noin valkkarin kanssa sipsit. Joo. Vähän niin kuin jälkkäriksi. Oho. Tuosta noin. Toimii. Palkinto. Se oli semmonen makumatka. Laittakaa ehdotuksia kommentteihin. Ja tilausnappia pohjaa ja peukutuksia ja Me mennään nyt niistelemään niin. juuri näin. Moi moi. Heippa! Muscle, muscle, muscle.